kello on 9 aamulla, että sitten katsotaan monen tunnin päästä, että miltä se sitten näyttää. Lämpömittaria seuraa, niin se muutama asteen nousee tuo lämpötila tuolla sisällä. Ja sieltä sitä savua nyt tulee. Nyt on kulunut puoli tuntia siitä, kun aloitettiin. Aika käydä tarkistamassa, että miltä näyttää. Savua näkyy tuleva edelleen ja lämpötila on noussut. Edellisestä ei ole kulunut aikaa kuin 10 minuuttia, mutta nyt tilanne on muuttunut ja savun tulo on lakannut. Kaikki ei ole kunnossa, koska lämpötilaero on liian pieni. Elikkä sytytetään varakynttilä. Tuolta näkyy, että se ensimmäinen kynttilä kyllä sytytti tuon ihan hyvin. Ja se vähän matkaa lähti kytemään. Mutta sitten se on sammunut. Siellä on kynttilässä tuli ja näyttää, että sieltä alkaa taas savua hiljalleen kehittymään, niin laitetaan luukku kiinni. Edellisestä onkin vierähtänyt noin tunti aikaa ja aika tarkistaa, että miltä nyt näyttää. Savua tulee aivan reippaasti sieltä. Siinä on kaikki kunnossa. Lämpötila on selvästi suurempi tuolla pöntön sisällä, niin tiedetään, että siellä on asiat hyvin. No niin, savun tulo on loppunut. Kello on vähän yli 1, eli se on siellä ollut 4 tuntia nyt, niin otetaanpa kalat pois. Nostetaan tuo ritilä tuosta pois. Tuolta näyttää sitten se spiraali, millainen se on sitten, kun se on palannut loppuun. Sitten otetaan kalat ja kääritään ne folioon ja laitetaan jääkaappiin. Siellä pidetään seuraavan päivän ja sitten syömään.